Niina, mä oon oikeasti tullut semmoiseen paikkaan, minkä nimi on Käsinetori. Ja tää on todellakin käsinetori. Täällä on jos jonkinlaista. Onko tämä sinun täysin oma kotimainen yrityksesi? On kyllä, joo. Nämä varmaan valmistetaan tietynlaisesta nahasta. Joo, me käytetään pääasiassa lampaan nahkaa, jonkun verran myös poroa ja kotimaista peuraa, mutta pääasiassa lammasta. No mistä sulle tulee tämä lammas materiaalina? Raakanahka tulee joko Brasiliasta tai Uudesta-Seelannista, koska meidän suomalainen lammas on niin huokosta, että se ei kestä kulutusta ja etenkään käsineissä, niin sitä kulutusta tulee niin paljon, että se ei sovellu siihen. Sitten se menee tuonne Kokkolaan nahkatehtaalle, missä se käsitellään ja värjätään ja sieltä sitten meillä. Mistä sulla lähti tämä, että käsineet on se juttu? Käsineet tuli mun elämään sillä tavoin, että mä jäin äitiyslomalle ja perustin silloin yrityksen. Mä ensin myin nahkarukkasia ja tämmöisiä muiden valmistamia. Tammisaaren markkinoilla törmäsin tuollaisiin lastenrukkasiin ja siitä se lähti sitten, kun mä rupesin katsomaan, kuka näitä valmistaa. Ja löysin tämän pariskunnan, joka silloin näitä teki, niin heidän yhteystiedot netistä ja otin yhteyttä. Ensimmäisessä puhelussa tämä rouva sanoi mulle, että he aikoisivat jo vähän pikkuhiljaa jäädä eläkkeelle, kun he ovat 30 vuotta jo tätä yritystä pyörittäneet. Ja siinä kävi niin, että seuraavan vuoden keväällä helmikuussa mä kävin ostamassa heiltä yrityksen pois ja he tulivat pari viikkoa myöhemmin sitten opettamaan, että miten käsineitä valmistetaan ja siitä tämä on lähtenyt. Onko jotain semmoisia, että sä huomaat, että vaikka lapsille kysyttäisiin kovasti jotain tiettyä väriä? Tai... Mä oon oikeastaan värisyöppö, että mä jotenkin elän siitä, että on paljon värejä. Aina kun mä näen, että nahkakauppias tulee käymään ja hänellä on jotain uusia ihania värejä, niin mä oon, että hei joo, että kokeillaan tehdä tosta. Mutta että semmoiset perinteiset värit on, sanoisin ehkä tommonen konjakin ruskea ja musta. Sitten on tytöille aina vaihtelee, että joko se on ihan vaalea pinkki tai sitten se on fuksia ja se vaihtelee ehkä vähän silleen muodin mukana. Sulla on jälleen myyjä ympäri Suomen. Joo. Onko sulla sitten missään omaa myymälää? Meillä on tuolla Vihdin Nummelassa meidän toimitilojen yhteydessä on käsinemyymälä. Meillä on käsineet siellä seinillä ympäri vuoden, että niitä saa tulla ihastelemaan sinne. Plus sitten, että meillä on nykyään uusissa tiloissa, niin saatiin sinne myös lahjatavaramyymälä. Että meillä on muilta kotimaisilta yrityksiltä ja käsityöläisiltä lahjatavaratyyppistä tuotetta siellä myynnissä. Tämä on lampaannahkaa. Kyllä. Täällä on kuitenkin tämmöinen ihanan tuntunen se karvavuori. Joo. Mistä tämä on tehty? Siinä on merinovillaa ja sitten siinä on sidosaineena polyesteriä. Itsessäänhän villa tai merinovilla on niin, että se lähtee huopumaan hyvin äkkiä ja kulumaan, että se vaatii siihen joukkoon sitä sidosainetta. Tämä on nyt kotimaista peuraa, että kun tuossa meillä oli sitä lammasta, niin tämä on kotimaista peuraa. Se on pehmeämpi kyllä. Kyllä. Ja sitten, onko tämä nyt se värinä konjakki? Konjakki, joo. Eli tämä on niitä ikisuosikkeja mustan rinnalla hyvin semmoinen klassinen. Siinä on nyt lammasta taas sitten, joo, ja sisällä löytyy se sama merinovillaseos. Et me tehdään näitä paksuja oikein kunnon pakkaskeleihin olevia käsineitä. Päällimateriaali kärsii kyllä isotkin pakkaset, mutta myöskään se estää sen tuulen. Juuri niin. Estää tuulen ja sitten sisus on tehty niin, että siinä on kuitenkin se lämpöominaisuus hyvin pitkälle kovinkin pakkasiin. Kyllä. Ja kun se on pehmeä ja notkea, niin sit sillä pystyy toimimaan ja ettei ole ihan tumput suorana.